Rakas katsoja, Successful Mind-seminaari on nyt takana päin ja on tullut aika kiittää kaikkia paikalla olleita. Niin puhujia, taustatiimiä, talkooväkeä kuin ennen kaikkea yleisöä. Koska ilman yleisöä ei tämmöisiä tapahtumia järjestettäisi. Meidän tekijöiden mielestä tapahtuma oli onnistunut, puhujat oli loistavia ja tunnelma vaikutti olevan aika mukava. Mutta koska kaiken voi aina tehdä paremmin, niin me ruvettiin miettimään, että miten me kehitetään tätä tapahtumaa ensi vuotta silmällä pitäen. Ja siihen me tarvitaan yleisön apua. Eli jos olit paikalla, niin me oltaisiin äärettömän kiitollisia siitä, että viittisit laittaa meille palautetta joko sähköpostilla tai Facebookiin tai Instagramiin tai olemalla suoraan yhteyttä johonkin meistä tekijätiimin jäsenistä, niin me pystyttäisiin huomioimaan teidän toiveet ja ajatukset ja kehitysehdotukset, liittyy ne sitten puhujiin, aiheisiin, käytännön asioihin, kuten esimerkiksi aikatauluihin tai ihan mihin vaan. Ja mitä enemmän palautetta ja kehitysehdotuksia me saadaan, niin sen parempi tapahtuma me pystytään rakentamaan ensi vuodelle. Mutta mitä sitten tapahtuu tälle Menestyvä Mieli YouTube-kanavalle? No ei me tätä olla kuoppaamassa, vaan jatketaan sitä sisällöntuottoa niin kuin tähänkin asti. Aivan niistä samoista aiheista, mitä käsiteltiin seminaarissa ja mitä me ollaan käsitelty näillä videoilla aikaisemmin. Eli me pyritään auttamaan teitä ja myös meitä itseämme oppimaan ajattelemaan paremmin niin, että me pärjätään siellä arjessa ja juhlassa ja myöskin niissä tukalissa tilanteissa vähän paremmin ja meillä on enemmän aikaa ja tilaa ajatella ja tehdä parempia päätöksiä, jotta lopputuloskin on parempi. Varmasti tämän kanavan formaatti ja videoiden sisältö tulee hieman elämään tässä ajan saatossa, mutta edelleen pyritään siihen, että sisältö olisi mielenkiintoista ja siitä olisi hyötyä kaikille katsojille. Ja näiden uusien videoiden pariin päästään jo ensi viikolla, mutta se mitä sieltä on tulossa, niin aika yksin tietää. Mutta nyt on aika kiittää seurasta tällä erää. Toivottavasti palaat videoiden pariin ensi viikolla. Ja jotta se olisi helpompaa, kannattaa painaa sitä punaista tilaa-nappia, niin saat ilmoituksen siitä, että milloin uusi video on pärähtänyt ruutuun. Nyt ei muuta kuin kaikkea hyvää ja kaunista.